I'm gonna deal with this later. Tervetuloa Teemme. Eiku sinäkö se vaan olitkin? No niin ei... Kuulepa, nyt ois oikein sisun näköinen homma tässä. Käy jakamassa näitä H-kaupan mainoksia tonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän siitä vaivan palakkoon. Ei muuta kuin käy kuottamassa vaan jokaisen laatikon yhden mainoksen, niin sillähän se siitä sitten. Miltä ees kuulostas?